Mä menin tänne meidän Optimaan ja kun liikkuvalla kuvalla, eli oppimisen taitoja liikkuvalla, opettamisen taitoja liikkuvalla kuvalla, niin meillä oli tässä tämmöinen esittäytyminen, niin mä hain täältä tämän esittäytymislinkin ja katsotaan, että saisinko mä tehtyä sinne yhden esittäytymisen lisää tällaisen. Elikkä on tämmönen flip, grip ja tänne jokainen on tehnyt esittäytymistä flip, grippiin ja mä nyt kokeilen, että mä saisin lisättyä tänne yhden lisää. Ja nyt se pyytää tässä look in your webkamera ja nyt olisi tarkoituksena sitten laittaa tämä webbikamera tänne paikoilleen. Eli tuolta. Tässä on. Okei. Vähän ääniä pienentää. Se asentaa täällä. Asennetaan laitteen ohjelmistoa. Mulla on vähän siinä, että tää on tämmönen webbikamera, missä on ääni myös. Elikkä joskus on käynyt niin, että sitten tää mikrofonin ääni ei tuu niin hyvin kuin on ääni tässä webbikamerassa. Ja katsotaas nytten, elikkä nyt se asentaa tuolla edelleenkin tuota laitetta. Annetaan rauhassa sen asentua sieltä. Valo vähän vilkahti tuossa webbikamerassa. Laite on valmiina käytettäväksi. Ja nyt sitten katsotaan, että mitä tapahtuu. Se alkoi sieltä. Yes.
uudestaan. Ja nyt se sitten täällä on ton käyttäjä, käyttölisenssi ja tästä agree. Ja nyt tää on tärkeä. Elikkä tässä kohtaa sit tulee nämä Adobe Flash Playerin asetukset. Ja tässä on nyt toi kameran, niin laitetaan se, että se saa ottaa ton kameran. Okei, nyt se täältä kysyy, että sallitaan. Sallitaan. Annetaan sen rauhassa sallia. Ja nyt itse asiassa näyttääkin jo tuolla kuva olevan tuolla noin, ja sitä me voidaan kohta. Mutta samalla me olisi tärkeää tarkistaa tämä mikrofoni, se volyymitaso, koska täällä nyt näkyy, että ei ole volyymea ollenkaan. Pistetään nyt vähän volyymitasoa tuohon. Hetkinen, mikrofoni. Elikkä se ottaa ton kameran mikin. Joo. Ja tämä on nyt sitten se, että meidän pitäisi ottaa täältä tämä tuo toinen mikki. No niin, nyt näyttää täällä ihan palkkia oleva. Eli nyt sitten on tärkeää se, että kun tässä kamerassa on mikki, niin tässä vaiheessa se on ihan sama tuolla Connectissa, niin kun tulee tämä Adobe Flash Player Settings, niin me käydään siellä tarkistamassa se, että se kuva, siihen on eri mahdollisuuksia. Toi on itse asiassa tuolta olisi toi toinen, joka se ottaakin, tämä Microsoftin Live-kameran sieltä. Ja, mutta tämä, että se on oikein, kamera on oikein ja toinen on se, että meillä on mikki oikein. Se ottaisi automaattisesti tämän kameran mikin tästä näin, mutta kun siinä on aika huono toisto näistä kameran mikeissä, ja kun mulla on headsetti, niin kuuloke mikrofoni yhdistelmä, niin mä käytän sitä sitten. Nyt näyttää olevan aika tapissa, että et voi ehkä pikkasen pienentää, mä en tiedä, onko. Close, tuosta noin. Ja nyt sitten pitäisi löytää sille, itse asiassa mähän voisin pitää kameraa. Jos mä nyt siirtäisin sitä kameraa. Se kamera osuisi minun. Noin. Taas tuolta tulee aurinkoita. No niin, eli tällä Stripillä, niin nyt mulla on täällä lukee vielä help me with my microphone, täällä on help me with my video, ja se, että mä saan nämä kummatkin toimimaan tässä näin, ja mulla on tuossa flashi, ja sitten mulla on tuosta, mä voin ottaa kuvan. Okei, siihen tuli kuva, noin. Ja nyt nämä toimi ihan hyvin, systeemit. Mä muistan, tässähän mä voin siirtää kameraa. Okei, näyttää hyvältä. Ja nyt alkaa vähitellen ääni. Eli tuossa lukee 90. sekuntia pituinen esitys itsestäsi, ja tämä on no niin, ja nyt sitten alkaa äänitys. Hei, Laila tässä. Mä teen tässä opetusvideota, jossa mä neuvon, että kuinka asetetaan mikrofoni, kuuloke, yhdistelmä sitten tämmöiseen webbikameraan, joka on irrallinen webbikamera, niin tähän tietokoneeseen, ja päästään tekemään tämä,
pieni esitys tänne näin, niin tämmöistä tässä demoilen. Ja sitten siellä myös meidän koulutuspäivässä näytän, että miltä tämä näyttää. Sitten toivottavasti on saanut tuohon tablelle ihan hyvää kuvaa. Mä voin näyttää tästä, jos mä saan tätä kameraa siirrettyä. Mulla on tuossa table. Tuolla on tablen kamera. Table on sieltä siis äänittämässä tätä. Ja sitten mulla on täällä mun vanha tietokone, johon mä näitä asentelen. Et sieltä näkyy nyt sitten tietokonetta tuolta ruudusta tällain hauskasti. Tällaisia demojuttuja täällä nyt teen. Ja nähdään sitten meidän lähipäivässä. Terve! Record again, konne. Saanko tänne? Kuuluukohan tää? Elikkä ihan kauhea hurina. Elikkä ei ollut oikein asennettuna. Siellä meni. No niin, itse asiassa meidän pitäisi päästä nyt tuonne takas tähän näin. Ja mä nyt uskon, että se on niissä mikrofoni. Asetuksissa. Uudestaan tuosta sallitaan kamera. Ja nyt me mennään täältä uudestaan näitä. Ei päästä, tuohon tulee vaan noin. Tähän tulee kyllä ohje. Eli tuossa on toi kamera ja sitten tässä on tämä. Eli se näytti olevan, että se oli liian kovalla se kamera. Pistetään tuo kiinni ja pistetään tämä kiinni. Katsotaan, että saadaanko me. Itse asiassa mä aloitan ihan alusta. Katsotaan, että saadaanko me toi. Noin. Nyt mennään uudestaan sinne. Ja sitten tästä. Ja nyt me päästiin uudestaan sinne kameraan. Eli tuosta toi kamera päälle ja silloin se sallii tuon kameran ja nyt näkyykin tuolla taustalla. Ja nyt mennään uudestaan näihin mikrofoniasetuksiin. Eli tästä näin. Tämä näyttäisi olevan. Ihan oikea. Pistetään volume-tasoa vähän pienemmälle. Ai niin, mulla oli. Mä muuten tein sen sitten täältä. Dun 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 dun.
taso. Du, du, du. Du, du, du. Nyt ei niin kuin näytä tähän tulevan mitään. Du, du. Välillä heilu tuolla palkki, mutta... Okei, kokeillaan mennä näillä asetuksilla nyt sitten eteenpäin. Noin. Okei, näyttää hyvältä. Ja sitten nauhoittamaan. Laila tässä, terve. Teen tässä tämmöisiä demovideoita, opetusvideoita, että kuinka asennetaan tietokoneeseen mikrofoni, kuuloke, yhdistelmä ja kuinka siihen laitetaan sitten tämmöinen kamera. Ja nyt sitten, että miten me tänne päästään viestiä jättämään ja osataan tehdä oikeat asetukset sitten tuossa noin, niin sitä on tässä kuvannut. Ja kuvaussysteeminä mulla on tällainen. Mulla on tablet tuossa noin. Ja tuohon tablet ottaa videota koko aika tästä jutusta. Ja sitten mulla on täällä mun vanha läppäri, johon nyt sitten tätä videota tällä hetkellä teen. Näin. Ja tällaisen näin nyt ajattelin tehdä. Me nähdään sitten siellä lähipäivässä. Esittelen näitä juttuja, jos onnistuu. No niin, eli tässä nyt on käynyt sillä, että nyt ei sitä ääntä kuulu sitten ollenkaan tuolla. Ja otetaan uusiksi tämä koko juttu. Katsotaan. Meidän pitäisi päästä tuonne se videokamera uudestaan jälleen kerran. Tulee tuo. No niin, Laila tässä, terve. Mä oon tällä hetkellä tekemässä täällä kotona tämmösiä demovideoita. Eli näillä videoilla yritän opettaa sitä, että kuinka tietokoneeseen asennetaan mikrofoni, kuuloke, eli headsetti, ja kuinka sitten asennetaan tämmönen irrallinen kamera tähän webbikamera tähän koneeseen, ja tällaisia kokeiluja täällä teen ja tätä koko aika nauhoitan. Eli mulla on tuossa
toi tablet laitettuna tulee hauskasti kameran jalkaan. Vähän MacGyver-juttuja joutui tekemään, että sai sen sillä laitettua. Ja sitten mä tänne tietokoneelle sitä kuvailen. Eli tuolla näkyy nyt sitten tää mihin tallentuu, niin tällä hauskasti. Katsotaan, saanko aikaiseksi videota. Ja me tavataan sitten lähipäin. Eli edelleenkään ei kuulu ääntä ollenkaan ja sen takia lähdetään toteuttaa uudestaan. Sitähän